This video is sponsored by Lucky Dino, No Carbs Company, Fast, Fit Club Mummela, Gut Metal. Ihan finaalissa. Melkein vähän niinku pakotettuna nyt tähän, kun Minna kysyi, että josko tullaan. Mutta katsotaan, mitä saadaan aikaan. Ihan hirveästi välttämättä lätinöitä. Tuu, reenataan. Tapetaan Jarin kanssa jalat. Etureisipäivä. Eilen tein takareidet ja tossu painaa ihan perkeleesti, mutta ei se mitään. Painetaan tehokas, intensiivinen reeni. Tehdään samalla lailla kuin viime viikolla. Aloitetaan niillä ojennuksilla. Sitten tehdään tänään se etukyykky tuolla Smithille. Ja katsotaan vähän miltä se näyttää. Että nyt joutuu aika paljon elää tilanteen mukaan. Että se tehdään mitä pystytään ja sitten kun ei pystytä enää, niin painetaan helvettiin täällä. Sä oot sparrina mulle tässä, se on se tilanne. Mä en hirveesti voi keskittyä siihen, mitä sä teet. Eli koitan parhaani mukaan olla messissä, mutta nyt pitää priorisoida tää meikäläisen tilanne tässä. Ja muistuta mua, että muistetaan tehdä istuen koukistus. Sitten kun ollaan tehty etureidet, että se ei unohdu. Se muuten voi olla, että unohtuu. Niin, se on aina takareisiliike? Joo, se on aina takareisiliike. Muuten joo ei. Tai minä en tiedä, katsotaan, voi olla tehdä. Tää riippuu. Niin, mutta siis takareisille pitäisi muistaa tehdä se istujen kohdalla. Eilen tappanut, niin on ihan täysin. Ja katsotaan, mitä tulee. Mut kuminauhoja on vähän mukana. Eli ideana on se, että vedetään jonkun näköinen rundi johonkin väliin. Ja sitten lähet. Ei mitään. No housut on semmoset, että noille ei kyllä jalkoja voi reenata. Repee perkele. Katot. Niin, ja uncuttihan oli ideana. Eli ei leikata. Stressi. Niin, siinä on just se, että se pitäisi pystyä niinku jossain vaiheessa himmaa se, että saat sen niinku, saat sen stressin pois nimenomaan ennen sitä kisaa. Se voi olla, että sulla olisi vienyt. Kato, jos se olisi vielä, se olisi voinut kuivua se kunto tosi paljon. Niin kaukaa puhun. Joo. Mutta hyvä sijoitus. Joo. Aloitetaan ojennuksilla. Tehdään 6 sarjaa. 500 reidet täyteen, koitetaan tehdä vähän uria lisää.
iso kiitos kaikille näille sponsoreille, jotka on tukenut mua nyt tässä viimeiset vuodet. Näitten lisäksi tietenkin Credit 24, Wolfi, TC Pirkkala, Muna Expressi. Tosi iso merkitys sillä, että pystyy tekemään näitä hommia. Ei voi muuta kuin isoa kiitosta. Vähän liian kaukana mun. Loppu toi jalka, että ihan hirveesti pakkoja tommosia ei ainakaan tähän otetaan. Nyt se kastarundi. Tai vähän miltä tuntuu, mutta tää sillain olla vähän järkeväkin nyt tuo. Niin. Ei oo, toi ihan yli sitä.
toistoilla ei ole mitään merkitystä tässä vaiheessa. Ei tehdä toistoja, vaan tehdään pelkästään sitä. Tää, että saadaan niin vaan mahdollisimman paljon painetta tuonne toreeseen. Kolmet vähän lämpöiset. Pystytään sitten kyykkäällä. Tuliko kipeäks sille? No joo, tuli. Ne tuli. Mutta yllättävän hyvin niin kuitenkin meni. No. Neljässä päivässä niistä. Se kaikki mitä sieltä lähtee, purisot maahan, tuut ihan ylös, mutta hakee se reiden yläpuoli, pistä perse alas, puristat sieltä. Joo! Noin. Viime viikonloppu oli niin järjetön, niin ei vaan ne ole palautunut yhtään siitä. Viime yö oli ensimmäinen, kun mä nukkun. Niin kuin yhtään. Ja se on varmaan se, mikä verottaa sitä, kun ei nuku. Tänäänkin päivällä kävelin tästä tuohon toimistolle. Jätket tuli kysyä, onko väsy? Joo, vähän näytti, että askel painaa. Niin, painaahan se. Kyllä se painaa. Se kuuluu vähän niinku asiaankin jossain vaiheessa. Thank you.
Flunssan tynkä päällä. Tuntuu hyvä. Tuota vähän nyyttää. Pelkkä etureissa, ajatus vaan siihen. Ei mitään muuta. Alhaalta ylös asti se lihas tekee työt. Koko matka, just noin. Kaikki muut pois, pelkkää etuja. Noin, kerran vielä. Viimeinen tähän. Se on se. Haluatko triko? Mä olla semmoista aika hyvä tuota. Näitä helvettiin nuo. Epäätä kuitenkaan. Tuohan on nykyajan ongelma, että tehdään tommosia helvetin villihousuja, mikä kapenee kohti pohjaa. Ihan järjetön.
Häh? Ei, se on muotia. En mä pysty ikinä käyttämään tommosia. Ne tuntuu niinku liian... Ei ne vaan niinku toi. Kun meikäläisen housut tulee, niin ne ei oo tommosia. Mitä perus podarimalli. Täytyy myöntää, että enää vähän parantaa. Niin siis tilaa pitää olla enemmän. Ja siis tää niinku yleensäkin, mä en tykkää olla tommosia, jos ne puristaa sen kohta. Trikoot on erikseen, niitä käytetään reenissä ja noin, mutta... Taas kun mulla on verkkarit, niin mä haluan, että ne on reenit. Sama kuin farkit. Että sun on helppo liikkua. Järjetön paine näkin jalkaan. Siinä on hirveä ero, tehdäänkö toistoja vai tehdäänkö tällä lailla. Niin, kyllä. Eli pointti on se, että siitä hetkestä ennen kuin se lähtee liikkeelle, niin jännitetään se reisi. Ja se jännitys tuodaan ihan ylös asti, vähän niin kuin ylite. Kontrolloidaan se lasku. Pidetään se lihas koko ajan niin kuin tosi kovassa supistuksessa. Se ei missään vaiheessa höllää se jännitys. Tekee vähän raskaamman tästä hommasta. Sarjaa warm-upia ja lähdetään kattoo, että mitä tuo helvetin smittis on. Sanoko niin? Ennätyksiä ei ehkä rikota tänään, mutta... Ensimmäisenä viritetään lepopaikka. Se on tärkeää. Oletko tehnyt jotenkin? Aika vähän, aika tosi vähän. Meit sillä lailla tähän, että nilkat on periaatteessa tangon alla. Ja tuota, nyt kun tehdään smitillä, niin sä pystyt nojaa koko ajan vähän eteenpäin.
laitoin sitä painoa pikkusen sinne. Ja pointti on se, että luotat niihin jalkoihin. Sama juttu kuin silloin, kun tehtiin sitä heilurin. Että hän hakee sen selkää sieltä töihin, vaan keskivartalo tiukaksi. Ja siitä niin kuin ylhä, ensimmäinen toista ratkaisee noissa. Kova painissa droppaa. Pidät sen jalan paineessa. Ja sit vaan lähdetään tekemään töitä. Se ekalla tunnustetaan asiaan, että nyt se tulee. Mä taisin itse asiassa tehdä niin, että aloitus saa. Koska mä laitan painoa siihen. Testaa yksi tollu. Ja vien ihan kaulalle. Se on tärkeää, että sä saat sen tarpeeksi sinne. Tarpeeksi lähde kaulaa, että se on olkapäätten päällä sun. Ja kavenna jalkoja. Noin, tää on semmonen hyvä tukeva asento sinne jalkoon. Sitten keskivartalo tiukaksi. Ja leuan pystyssä kyynärpäät ylhäällä. Jos on raskasti, mennään 10. 6, 4 vielä.
Keskity koko ajan. Jalalla työ. Jep. Jep. Oliko sarja? Kyllä se varmaan edes kymppää. Joo. Kymppää tähän, niin mä olen. Oliko siellä laita? Pyörällä ja... Lyönnämme ja sit siitä me sinistä. Näihin ottaa. Käännä koukut kiinni. Ja on valmiina, jos mä sanon jotain, niin sit heti ylös. Ramppaa niin kovaa noin reidet. Käy. Käy pitää molemmat kädet. Käy yhtäkkiä ylös. Aikasi ota tuo ylhäällä aina. Kaulassa kiinni vielä, kun hän liikkuu ja sä varmasti. Ärsyttävä tehdä, mutta hyvä kuin mikä. Tai ärsyttävä, mutta raskas. Se ei ota selkeä yleensä. Se on siitä hyvä liike. Mutta lasku. Muista se negatiivinen.
Se helposti menee, ei rauhassa, mutta kontrolloissa. Käytä se lihastus laskussa. Nyt sä vaan tipuit pari kertaa alas, ihan tyhmä. Ja siinä tulee aina se riski, että kun sä menet vapaalla alas, niin sit alhaalla sulla, kun sä joudut lähteä vähän niinku vastapalloon potkasee sieltä, niin me saadaan sun selkäpaskasta. Ja aina kun pitää se kontrolli negatiivisessa, niin yleensä silloin me vältetään kaikilta vammoja. Kauhea massa, mitä sun pitää lähteä vastapalloon paukuttaa. Et sen takia se nitkahtaa aina siellä alhaalla. Ja plus sitten, että sä häviit hirveästi sitä lihaksen työtä siinä, mikä on kuitenkin olennainen. Tää siis tärkein asiahan on se, että on se maksimaalinen rasitus sinne. Pointti ei ole se, että me tehdään helvetisti, vaan kaikki mitä tehtäisiin, tehtäisiin aina niin, kuin, niin hyvin kuin pystytään. Ennemmin vähemmän toistoja laadukkaasti kuin paljon toistoja huonosti. Se ero on podauksella ja crossfitin. Siinähän pointti on tehdä vaan toistoja mahdollisimman paljon. Keinolla millä hyväksi. Meille se on taas täysin eri. Kaikki kunnia crossfittaille. Kovia helvettä. Kovia tyyppejä. Mutta lihaksen kehittämisen kanssa sille pitää tehdä. Pääkoppa sinä on taas. Ja eko. Okei. Eli sit vasta kun on ylhäällä, niin käännät kiinni. Mä ajattelin, että se jääkin siihen. Se on, ei se jää ikinä, ei se saatana jää. Tässä on tuolla, että saa niinku ylös. Joo. Ja kato, kun se on kaulus, se on mulla ihan kaulassa kiinni. Kun sä pyöräytät sen vauhusta, se on tosi ärsyttävän tuntu. Se vetää ton saakeli ongelman irti. Ei väliä montako mennä.
pääsin tempoa päälle, mutta käytät sen jalan alas. Reipas tahti, vaan mennä vaan, just ton. Just ton. Ruskaan. Kuva, mä oon mukana. Kerran vielä. Vielä vähemmän sille. Joo. Kotti se. Niin, ja se vitu. Se pääsee vähän helpommalla kuin mä. Kukavasti mä tuon sitä vähän vauhilla alas ja sieltä. Niin. Mut tossa huomaa, että kun sen kontrolloi, niin se... Silloin ei se vie sitä voimaa, kun... Ei se vie, jos sä teet jalalla sen, niin selkä lähtee pois. Silloin jos on epävarma, niin silloin ei ikinä kulje. Tässä on ollut kympit. Mennään.
Siis eräkä taas aikaa suoraksi, joka on se ryhtiä niinku meni. Tällä hetkellä keskitetään kaikki. Millään mulla hetkellä ei mitään merkitystä nyt kuin näin. Tällä hetkellä elämässä ei ole mitään muuta kuin tää. Tää on kaikki. Tätä eletään. Se on monen vaikea ymmärtää. Kun ei ikinä ole tehnyt. Tai kilpailu. Toisaalta se ehkä näkee, jos tarkkaan kattoo. Mitä? Toisaalta se ehkä näkee, jos tarkkaan kattoo. Niin. Kaikki. Mut se on hirveen meidän jälkeen. Se on ihmisten hirveen hankala ymmärtää. Niin. Et jos sä oot valmistautunut tähän hetkeen, tähän kisaan käytännössä, vaikka no mä oon 10 vuotta. Joka kerta kun mä kilpailen, niin mä oon tehnyt siihen ne vuodet. Jokainen kisa on tärkeä. Ja se mentaliteetti, mikä sulle tulee siitä, että sä haluat pistää siihen sen kaikkes, mitä sulla on. Niin se on vaikka sitä ihminen ymmärrä, joka ei ikinä ole kilpailu. Mietitään, miten voi priorisoida tän ykkösessä, mutta niin se vaan meni. No niin, Jari. Saatan se viime. Keskivartalo edellä, muista. Sama varmuus kuin äsken. Sit vaan, ja sit mennään koko ajan toista kerrallaan, jep, just noin, ja siihen, oh. Ne, hyvä, tänä ollaan, yhdessä mennään, 5, 6, 4 tähän, 3 tähän, luota jalkaa, 2, 1, jep, pikkusen lähti vettää kesken, vitusti. Siinä on just se, että niinku, sulla ei pysynyt se jalkaluotto. Vaan sä epäilit sitä, että sulla loppuu voimat, ja sä et näkee sitä käymään. Mutta tekemisen kautta. Niin. Joka kerta kun tehdään ja joka kerta kun haetaan sitä ajatusta siihen, niin koko ajan se luotto paranee ja tekeminen paranee. Kuvittelee, että kun on vuoden reenannut, niin osaa reenata. Ja että he on vähän niinku valmiit. Todellisuudessa kukaan meistä ei ole valmis. Joka kerta joutuu tekemään saman työn. Hakee ne samat ajatukset sinne. Tää on kova homma. Henkisesti ja
niinku... Ei vittu. Kokonaisuus. Minä voin kertoa kaikkia välispiikkeistä. Voin puhua teitä. Tässä vantaa. Häh? Minä raapa siellä tuohon 160 ja tekee semmosen parinkympin sarjan tähän loppuun. Mikäs sulla on se hakkeenkö nyt? Kahdella sadalla. Nyt on näin. Paljon? Nyt on näin. Revel. Joo. Rekorihakki, toi. Toi, mikä tossa... Toi. Niin siinä on meidän 200 hakkikyykkää. Kova akka. Taas tekee huonosti. Hei. Sä oot nähnyt kun mä teen sitä. Älä en mä muista. En muista. Sä oot tarvittu. Ei vaan. Sä oot vahva. Mutta aina silti pitää muistaa, että tää ei ole ainoastaan se voimali. Niin, se vahvuus on paljon. Se on paljon muutakin kuin tää. Paljon kuin mulla on tossa tannossa. Ja loppupeleissä se on se tärkein vahvuus. Mitä tuolla kuupassa on. Miten sen kaa pärjää. Koska lahjakkaimmatkin ihmiset on kaatunut sen takia, että se kupoli ei olekaan tarpeeksi vahva. Sä pitäis sanoa, se sun paitas täällä. Missä se on? Niin. Olen nimittäin just hyvä spiikki sitä jopa. 30. päivää asti aikaa tilata. Sen jälkeen niitä ei saa. Ja se voima siinä nimenomaan ei tarkoita sitä, että niin paljon mä kyykkään tai penkkaan. Sitä, että miten vahva mä oon niin kuin ihmiset. Se on se olennaisia asia kuitenkin kaikessa. Koska lihas kasvaa, vaikka me ei tehtäskään niin kuin isoilla painoilla. Jos se pääkoppa ei kestä, niin mikään ei tule kestä. Se lihaskaan ei kasva. Tää lihas voi kasvaa, mutta jos puhutaan vaikka kehonrakennuksesta, niin se kilpailu voi kaatua siihen, se dietti kaatuu siihen. Se ei yleensä ikinä ole voimasta, lihasvoimasta kiinni, vaan se on päästä kiinni. Menee niin filosofoinniksi, että pakko yrittää päästä ylös.
tänne eteen, niin kuule. Eli sitten tehdään rundi. Ja taas mietitään se vähän mitä meillä tässä olisi. Meillä on prässi. Meillä on pystyprässi. Meillä on hakki. Sitten meillä on ojennus. Siinä on aika hyvä semmonen. Ojennus vielä. Joo. Aika hyvä semmonen setti. Mutta lähtee se sillä lailla, että tehdään ojennus 3 sekunnin. 5 sekunnin puristus ylhäällä pitoon. 5 sekkaa. 10 toistoa. Sitten tehdään askelkävely ojennukselta tähän ja takas tuohon hakille. Tehdään siinä hakissa negatiiviset. 5 sekunnin negatiiviset. 6-8 kappaletta. Muutama askel. Tullaan tähän prässille. Tehdään prässiin malmia. Reilu malmi. Silleen, että saadaan joku tämmönen 10. Sitten tehdään askelkävely tonne takaisin. Tullaan tohon pystyprässiin. Ja tehdään siinä 5 sekunnin positiivista. Kuulostaa kuin tää hullu. Kuulostaa. Tehdään semmonen sitten. Eli neljä liikettä ja askel. Mulla on loppu muuten mehän. Haluatko sä käydä ylhäällä? Mä viritän sillä aikaa tuon vehkeen mehän. Vettä vaan. Vettä joo, mulla ei tarvi laittaa kuin puolille. Katsotaan vähän mitä mä nyt saan. Pointti on siinä se, että sä jarrutat alas. Sä käytät sen lihaksen niinku mitä tuntuu. Ei se, että sä niin, käytät painoa. Niin. En tiedä yhtään paljon, mikä sitä ottaa painoa. Okei. Tää on aika raskas. Ja kun se tehdään puristamalla, niin se on ihan erilainen. Thank you.
Ojennuskävely, negatiivinen, heavy, kävely ja toi pysty, eikö? Pystys on liikaa. Vitosen pidolla, askelkävely tähän ja sitten hakille, hakissa 5 sekunnin negatiivinen, tähän, heti 10, semmoinen reipas, käveli tonne, käveli tähän, 5 sekunnin positiivinen. Ja periaatteessa yksi kultainen, sarjaa ei ole tarkoitus vetää feilureita. Eli sitten kun se lihas ei enää tee työtä, niin sarja on valmis. Eli ekassa liikkeessä sä et saa tappaa itse. On tarkoitus saada sinne helvetinmoinen paine sinne lihalle. Niin paljon verta kuin mahdollista. Jos sä ajat sen yli tuolla, sä et saa näistä enää mitään. Me ollaan koko 5 minuuttia tai mitä tää nyt kestääkään niin töissä. No, aloitetaan ekalla. Meillä on keskeisellä. Hei! Meillä on keskeisellä.
kerran. Kyllä! Prässille. Se ei tarvi laskea kovin alas sitä. Lasket sen alas, pysäytät ja puristat. Sinne ihan sinne taakse. Etureidellä muista. Sitten käännät tästä nää auki. Sieltä etumaisista kahvoista kiinni. Rauhassa. Stop! Ja spissa. Yksi. Koppaat ja puristat. Kaksi. Stoppi. Kolme, just noin. Stop. Kaksi jäljellä. Tee etureidellä. Stoppaa. Kerro vielä, tasainen puristus, jännität vaan sitä reittiä. Jännität vaan. No, ja kahvatkin. Hyvä. Jätkä vähän fuska. Että seuraava rundi voi olla aika pahan näköistä. Kato, kun nyt kun sä teette kävelyt, niin nehän ei ollut mitään askel kävelyt. Saa vaan rampaa. Niin.
selviytynyt. Niin. Se ei ole se pointti. Ei, tarkoitus ei ole vaan tehdä niitä. Jos se loppuu, niin se loppuu. Sitten se oli se, mitä mä oon tarkoitan. Sä teet niitä hyviä toista. Onks tois mikki vapaa? Oh. Siis mä meinaan sitä, että aina palautuu. Etkä hötkyille, kun et sä äskestäkään saanut tottiin kunnolla. Mitä se jalka semmonen, että sä saat niitä? Jelva! Jelva! Hyvä! Tiedätkö? Joo joo. Se
Nyt saat lähteä. Ah. Että nyt saat lähteä. Tää toisen pois. Lähde hakki sinne pohjaan asti. Joo. Se on tärkeä se pohjan negatiivinen, koska se menyy. Se on ainut liike, missä käydään syvällä. Kaikki muuthan ei mene syvään. Niin, niin. Niin oli tossa. Oli vähän vajaa kuin kierrät. No nyt uudestaan. Kunno. Niin kauan kuin kuuluu. Mitä? Voiko muuten huijata? Ei kai. Ei vois. Jos ehkä tähän jonkun näköisen oma. Noin!
Pystyt vähän kapeammalle jalalle. Hyvä. Hyvä. Tää on sitä henkistä vahvuutta. Viimeinen liike. Käytät vaan reikkiä. Älä tee liikettä. Käytät vaan sitä reikkiä. Lihastöitä. Ei pohjaan. Ei liian alas. Ei liian alas. Etureidellä. Siitä. Purista. Noin. Siitä. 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 5. Hyvä. Siitä. Fitness ja kehonrakennus on kaksi eri asiaa. Fuck fitness. Syvä fiilis. Okay.
Oh.
Hyvä fiilis. Joutuu hakemaan aina vähän semmoista niinku äskenkin. Mä en oo sulle siinä mitenkään. Joo, ei siinä se siis. Mä haan niinku sen aggression tohon, että mä pystyn suorittamaan nää. Älä välitä siitä. Joo, eikä loppu niin saatana, että mä en kerennä. Siinä on niin just se, että se vaatii Mun olisi pitänyt jännittää, mun olisi pitänyt tietää, että se joo, alas, just se. Että se on hirveen hankala, kun me on reenattu yhdessä, niin tietää sitä, miten se... Kenen... Se näytti ihan, että se tuli aika pitkälle pieni. Kyllä. Se on vauhti. Se on sitä tuntemusta, just kun reenaa toisen kanssa paljon. Teron kanssa meillä menee niin, kuin niin yksi yhteen. Me on niin paljon tehty, että... Helvetin hyvä. Joo. Hyvä se. Meni perille. Askelkyykky on esimerkiksi sellainen, missä itse mä tunnen sen ja mä en, niin kuin, mä en pysty katsoa sitä peilistä, kun mä teen sitä. Se on varmaan niin keskirovasta loppuun se pito. Joo, joo. On jälkeen se on semmoista vittu ihan kavaa. Se rytti olisi tärkein, mutta niin. Pitää, että sä tähän ajaa liikaa eteenpäin. Niin. Ja just, että me tehdään sillä jalalla sitä työtä. Sit kun se jalka ei kanna, sä et saa sillä jalalla, niin se kävely loppuu. Ei me kävellä 100 kertaa, jos me saadaan 30 hyvää. Ei se ole se pointti. Yleensäkin kaikessa koetat niinku saada sen ajatuksen nyt sinne päähän, että sä et tee toistoja ja toistojen takia. Vaan sä teet hyviä toistoja lihaksella, ja kun se ei enää tule, niin se lihas on valmis. Puretaan ja tehdään koukut. Joo. Helvetin koukut. Olis voinut ottaa. Mä nostellaan hakit ylös. Sitä puretaan ja nostellaan hakit takas paikalle. Niin. Sä olet sulla mukana näin. Joo, ne on. Tää on erottuvuudet tässä vaiheessa. Tää on vähän vertalihassa. Jonnin verran täynnä. Täynnä reisi. Nyt tuli lämmin. Nyt tuli eka kertaa vasta lämmin. Eka kertaa hiki kunnon. Sen verran. Varmaan tuota vettä liikaa vielä kropas, ettei tuohon oikein hiko.
maatyön vai maat? Sekkaa huilia, 10, 20 sekkaa huilia ja 10. Tällä vain. En mä tiedä paljon siinä. Mä oon tehnyt tällä. Joo, jo taas. Sitä tapista tulee alas. Ja 10 siihen. Mielikäs rennostaa. Sä teet hirveästi pohkeilla töitä joka viikko. Sä jännit koko ajan nilkkaa. Pohoja. Nyt haet sen täältä ylhäältä. Ja sieltä pohoja. Ota ihan reiluta. Ihan reiluta. Sama tempo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, ja Saadaks sä ikinä mitä laitaa? Saada. Mä en saada. Yhtään nimittäin. Se on ihan väärä. Ihan takana. Se aina olla silleen, että sä saat tän ja lumpi on kohdalla. Oh.
se. Pasi. Ryhti. 8, 9 ja 10. 3, 4, 5, hyvä, mennä vaan. 6, 7, 8, 9. Perusasia. Joka kerta. Aina kun tulee uusi liike, niin pitää sanoa samasta. Muista se, että lihas käytetään siinä. Molemmat suuntaan. Koko liikerata. Älä hötkyile. Keskity. Ei lähetä siihen suorittamiseen. Silloin kun mä nopeisin sitä tahtia, niin silloin se katoo. Niin, mun pitää hidastaa. Se on sama asia, mikä se tempo on. Sä teet ne asiat samalla lailla, ihan sama mikä se tempo on. Ei se sitä muuta. Eikö? Eihän se muuta sitä tosiasiaa. Niin, ei muuta. Ihan yhtä lailla sä niin jarrutat sillä lihaksella sen ylös. Se ei voi tulla vapaata sieltä, vaikka sä tekisit sen kuin nopeasti. Okei, mä pystyn keskittymään paremmin. Sä oot treenannut monta vuotta. Mä sanon heti, niin lähden mukaan näin.
Viimeisessä mukana. Kerro vielä, nyt sun on niinku näytettävä, että tuuks sä enää ikinä reenaamaan. Nyt jos sä syssyt, niin se loppuu siihen. Kova panos. Indeed. Kontrolloi se negatiivinen. Joka ikinen toisto. Kymppi. 5, 4, 3, 2, 1. Jep. Tuomarista päättää, laittakaa palautetta, miten Jarin käy. Se on teidän käsissä. Yleisön käsissä. Mitä itse olet mieltä? Enempää en olisi pystynyt antaa. Onko noin? Kyllä. Paskapuhetta. 2 hutia. 2 kertaa sä unohdit. Eiks huomannut? Joo, siis huomasin niin sinä kohtaa, kun sä huomasit. Te saatte päättää, miten käy. Kyllä mä tunnen. Häh? Mä silti sen tein, mitä mä pystyn. Sitten viimeinen. Thank you.
Ja pohja. Paljon sä näyttää? 58 perähtiin. Aika lähellä 2 tuntia. Kohtuullinen. Tällään 1800 kalorilla, joista 2 on vielä syömättä. Eli tonni suunnilleen tullut tänään. Hyvä poika. Kumppi on tyhjä. Mitä on ollut? Mitä on ollut? Paljon oli uutta ja paljon vielä opittaa. Mut siksi ollaan. Mä oon joka kerta sitä mieltä, että mä opin itekin joka kerta. Mä oon ikinä valmis. Ja se, että mä piiskaan ja mä vittuilen ja annan palautetta, se johtuu tasan siitä, että mä haluan susta paremmin. Siinä ei ole niinku, siinä mitään henkilökohtaista tai mitään muuta semmoista. Se johtuu vaan siitä, että mä, niinku, mä tiedän, että susta on paljon, mä vaadin sulta paljon. Sen takia. Joo, kyllä mä ne asiat ymmärrän. Ne menee näin. Tyytyväisyys loppuu. Eikä siitä loppuu. Nyt mitään tulisi. Menis päin vittua ja taputtelis selkää. Se on ihan totta. Se on mun mielestä pahinta mitä ei voi tehdä, että annetaan niin kuin palautetta tai niin kuin kehutaan turhasta. Ei. Sen takia mä en itse henkilökohtaisesti välitä kenenkään mielipiteistä. Tai siis muutaman ihmisen mielipide on se, mitkä mulle merkkaa, millään mulle ei mitään väliä. Koska mun vaatimustaso itteeni kohtaan on niin kauhea, että jopa silloin kun valmentaja sanoo, että nyt on niinku se mitä pitää, niin mulla on itsellä silti aina semmoinen olo, että mä voisin olla parempi, mä pystyn paremmin. Ja mä luulen, että se on yksi syy siihen, minkä takia mennään myös eteenpäin. Ja mitä mä niinku mä haluun niinku muillekin saa. Totta kai joskus pitäisi osata olla tyytyväinenkin. Mutta se on sitä täydellisyyden tavoittelua, mitä ikinä tuu saamaan. Ehkä sinä päivänä, kun mulla on semmonen olo, että mä oon tyytyväinen, niin mä voin vihdoin lyö hanskat tiskiin. Mikä fiilis? Helvetin hyvä. Siis niinku sanoin, pää on aika tyhjä. Se kertoo siitä, että on kuitenkin keskitetty oikein kunnolla. Kyllä. Ja se näytti miltä näytti, mutta kuitenkin. Viimeisessä se tuli se muutama toisto. Ne ei tullut edes putkeen. Eli tarkoittaa sitä, että kyllä sä niin kuin oikeasti ajattelet, mitä sä teet siinä, mutta se vaan on niin, että siellä on niin sisään ajettu se suorittaminen, että eihän se, tää on toka jalkareeni, mitä vedetään, niin ei se mikään ihme ole, ettei ne heti tuu sieltä. Mutta
kehityskelpoinen henkilö, yksilö. Vaikkei mun valmennuksessa ole. Tota niin, niin. Ihan hyvä tämmönen 3,5 viikkoa autti jalkareeni vielä. 140 oli tuossa etukyykyssä, se on ihan ok. Pystyy kuitenkin jonkunnäköisiä rautoja liikuttelemaan vielä. Kaikin puolin jees fiilis. Pää on niin tyhjä, niin ei tässä tarvitse sanoa enää mitään. Ollaan hiljaa ja lähdetään kotiin kasvamaan. Onko Minnalla mitään lisättävää? Ei, te olette kaikessa nämmöinen. Kaiken oleellisia. Niin. Lopetetaan sitten tähän. Kiitos Wolfille. Kiitos kaikki sponsorit. Kiitos Jari, kiitos Minna. Kiitos. Kiitos. Over and